No niin, ollaan menossa Grand Canyonille. Mitä sanoo Topias siihen? No... Ootan lähinnä sitä, että sais ruokaa. Hirmuinen nälkä. Joo. No niin, tuolta äsken hypittiin. Se nyt nää sanoo, että joo, tuolla Se näki meitä sinun nälkä. tuolla krokotiili niinku 10 metrin päässä siitä, missä me uitiin just äsken. Uitiin krokotiilien kanssa, mutta selvittiin elossa. Mitä täällä tapahtuu? Täällä on iltakylä menossa niin paikallisesti Jannujen kanssa. Joo. Yksi treenaa kitaraa, yksi piirtää Johannesta. Ja 4. reissu, 3. reissukaveria. Cyrus, how's going? Mistä koalaa? Isoa. Se tarkoittaa, että Johannes näyttää koalalta. Yeah, looks like koala. Jää, koala. Cornelius. Bravo, bravo. Ei, jää. Leiripaikalla kutsumattomia vieraita. No serkkupoika. Ei, älä nyt. Joo, se on niin kauan aika kuin kumissa on. Vuorikiipeily on, sanonko mistä, päätä särkee ja pikkusen oksettaa ja vuoristaa. Pikkusen semmoista vuoristetaan nyt poikasta. Mount Keniaa vallottamassa. Armoton Hedaari, huomenna on huiputuspäivä. Nyt ollaan 4800, vielä pitäisi 200 metriä kivuta ylöspäin. On kyllä pääkipi. Hakuna matata, Kenya karibishwa. Hakuna matata, Kenya nchi nzuri. Hakuna matata. Oh. Topiaksen pitää pukata aina mopo kääntiin. Yksi kana tapettiin ja auto alle melkein äsken jäi. Mutta katuuskottavuus ennen kaikkea. Joo, Kyllä niinku... pidätti kerran ja Joo, mitä tässä putkissa käytetään? lähdetäänpä kämpille. Joo, lähdetään kämpille tästä.